Joului, juhlai, alkanut on lukujen avaustyy. Lukku numero 21 nyt avataan. Olen avannut kohta 20 jaksoa tätä ennen vaan. Viimeksi tuli Marbella. Viimeksi tuli VHS nimeltä Marbella. No niin, tervetuloa Videopukin videojoulukalenteriin. Ja ollaan päästy jo niinkin pitkälle kuin 20 yhteen. Eli se on täys ventti sitten. Blackjack on siellä sitten sisässä. Ja enää 2, 3 yötä enää jouluun. Videopukki joutuu oikein laskemaan sitten. Niin siitä voidaan laskea sitten, että mitä helvettiä kohta tapahtuu. Mutta pidot sen kun paranee. Tosiaan Marbella viimeksi. Ja nyt avaamme luukun numerta 21, saakeli, 21, jihu. Ja täälläkin on sitten iso koppasta VHS, sen tuntee jo käsillä ja sen tuntee kuinka hekumallista settiä siellä sisällä on. Avataan se tällä tämmönen niinku rapistelutyyliin kyllä. Showtime ja Trax, hei, no niin, nyt on kova leffa, tämän olen katsonut, oi, Trax. Ja tää on semmonen, siis löytyy multa hyllystä kyllä, ja tää menee sitten jälleen kerran jollekin arpajaispalkinnoksi kyllä. Trax on hieno, mahtava elokuva. Dino De Laurentiiksen, siis tosi over the top action komedia, tiedätkö, 88 vuotta. Tää on ilman muuta siis elokuva, joka ansaitsisi vähän enemmänkin huomioon siis. No, siis PG-13, siis toimintakomedia, mutta tää on niinku siis tosiaan sellainen niin balls to the walls crazy kyllä, että tää on tämmönen kliseinen action-sankari sitten, tässä me nähdään, sitä näyttelee tämmönen äijä kun, oliks tää joku tuttu tää, Shadow Stevens, mä en tiedä, onks se joku showpainija tai joku laulaja tai joku, en tiedä, mutta niinku kuitenkin, kuunnelkaas takakansi, koska takakansi on se mikä tästä tekee hauskan ja näin, ja näin, tästä menee. Trax Shadow Stevens on taistelija, jolla on unelmapipareista, siis leivottuna. Colt 45 toisessa ja Vatkain toisessa kädessä. Trax onkin kuolettavan vaarallinen. Trax on seikkailut Libanonista El Salvadoriin, Afrikasta Afganistaniin, ja joka puolella hänen Colttinsa ja hirvien makuiset piparinsa ovat kaataneet varmasti. Nyt Trax on palannut Amerikkaan toteuttaakseen unelmaansa pipari-leipomusta. Hänellä on vain pari pientä ongelmaa. Hänen on puhdistettava kotikaupunginsa kadut rikollisesta ja niistä, jotka eivät pidä hänen pipareistaan. Joo. Vähän niinku tämmönen Sledgehammer-tyylinen meininki on tässä kyllä. Siis tästä on kyllä kauan kun mä oon tän kattonut, mutta niinkun muistikuvat on just tän tyyliset, että niinkun over the top, Sledgehammer, isoja aseita ja tämmönen niinkun tehdään parodiaa vähän 80-luvun näistä action-kliseistä, että tää alkaa olla jo vähän tämmöstä postmodernia aikaa sitten 80-luvun action-boomin ja näin. Ymmärtääkseni tää oli hirveen floppi aikanaan ja siis tätä ei mun tietääkseni edes ole DVD:llä, että tää on tää Showtime VHS sitten niinkun, jos haluaa suomenkielisestä teksteistä nauttia, niin ainoa vaihtoehto. Ja muutenkin siis mä en tiedä kuinka tätä maailmalla on julkaistu, että niin kun, mun tietääkseni ei ole DVD:tä eikä varsinkaan Blu-rayta, mutta siis ilman muuta elokuva, joka on semmonen niin kun, varmasti niin kun 80-luvun action-dikkarille niin kun semmonen tutustumisen arvoinen kyllä. Ei nyt välttämättä mikään maailman paras ole, mutta niin kun kuitenkin. Siis ihmettelen, että tää ei oo niinku enemmän tunnettu elokuva kyllä, että niinku missä on esimerkiksi Kino Lorber Blu-ray voisi hyvin tulla tästä. Mutta tää ilman muuta tarvitsis kyllä katsoa uudestaan joku kerta sitten, jos tulee sopiva joku live-aihe tai joku, niin unohdetut action-filmit tai joku semmonen, niin silloin pitää katsoa tää uudestaan, mutta niinku näillä muistikuvalla nyt on mentävä tää jakso numero 21 Videopukin joulukalenteri, ja nyt oli kyllä. Oli kyllä hyvä paketti sitten, että kiitoksia sinne Jyrille kyllä niin kuin todella paljon. Ja kiitos kaikille kanavan tilaajille ja jäsenille ja kaikille sinne katsomoon, jotka jaksoivat katsoa tämän joulukalenterin. Huomenna sitten jo 22. päivä sitten ja pidot sen kun vaan paranee. Tulehan huomennakin katsomaan sitten jaksoja. Nyt minä toivotan sinulle oikein hyvää joulun odotusta. Ei ole enää pitkä aika ja hyvää päivän jatkoa. Oi.